Sitä se tarttisit kyllä, mutta se on toinen Pekka tulossa. Sen tarttisin ja enemmänkin tarttisin. Kiitos nyt tästä vähästä. Joo, edes. Joo, ajattelin toisaalta sitten, että se on kaikkien näiden. Kyllä me pannaanpa nää kierroksiin. Joo. No. On kaulilla. No. Mä vittin kato koko matkaa pitää pitää. No ne hyvä sitten tarkistaa. Jaa, jaa. Tää on niin rajun tää kilpailu. Tää on niin rajun tää kilpailu. Mulla on tämmösissä on merkki. Joo, joo. Mulla on merkki täällä. Pauli pyysi kaikkeen lupaa yhteen. Saako vetää yhden paljon? Ei, lupa. Mä olen meikallinen. Mä aloitan, saa toinen. Siinä miten lyö. Kyllä, loistavia. Loistavia opettajia lyönnä sinua. Pistä karttaa kun liikut täällä, että oot noitten kanssa samassa porukassa.